Hyvää iltaa teille kaikille minunkin puolestani ja runsasta Jumalan rauhaa ja siunausta. Kun valmistaudun tähän kokoukseen, kyselin Herran edessä, että mitä minä nyt voisin puhua, kun tuntuu, että tässä maassa on jo kaikki puheet pidetty. Jumalan henki puhui minulle hyvin hiljaa. Ja sanoi, että puhu sydämille, niille, jotka tahtuvat kuulla. Haluaisin lukea teidän kanssanne psalmista 146. Tämä psalmin tekijä oli Herran kanssa neuvottelussa monissa elämäntilanteissa, ja hänellä on varmasti sanottavaa meille tänäkin iltana. Ylistys Herralle, ainoalle auttajalle. Hallelujaa. Ylistä minun sieluni Herraa. Minä ylistän Herraa kaiken ikäni. Veisaan kiitosta Jumalalleni niin kauan kuin elään. Älkää luottako ruhtinaihin. Älkääkä ihmislapseen. Sillä ei hän voi auttaa. Kun hänen henkensä lähtee hänestä, niin hän tulee maaksi jälleen. Sinä päivänä hänen hankkeensa raukeavat tyhjiin. Autua se, jonka apuna on Jaakobin Jumala, se joka panee toivonsa Herraan, Jumalaansa. Hänen joka on tehnyt taivaan, maan, meren ja kaiken mitä niissä on ja pysyy uskollisina iankaikkisesti. Joka hankkii oikeuden sorretuille, joka antaa leivän nälkäisille, Herra vapauttaa vangitut. Herra avaa sokean silmät. Herra nostaa alas painitut. Herra rakastaa vanhuskaita. Herra varjelee muukalaiset, holhoo orvot ja lesket mutta jumalattoman tien hän tekee mutkaiseksi. Herra on kuningas iankaikkisesti sinun jumalasi Sion polvesta polveen. Halleluja. Tässä Israelin kuningas, monia taisteluja käynyt, monissa vesissä kulkenut, Toteaa lopuksi, että ei pidä ihmisen laittaa turvaa kuitenkaan ihmislapseen, ei parhaimpaakaan, sillä kaikki ne hankkeet raukeavat tyhjiin. David oli oppinut tuntemaan Jumalan. Hän oli oppinut jotakin siltä tieltä, mitä hän kulki. Ja kun tämän kokousteeman nimi oli, Oliko se elämä pyhässä hengessä? No, me olemme tällaisia Davideita ja Mirjameita ja mitä, mitä kukin ollaan. Mutta Jumalalla on jokaiselle meille oma tie, jonka Hän opettaa meitä kulkemaan pyhässä hengessä. Me tiedämme, että pyhä henki on rakkauden henki, rauhan henki, Raittiuden henki ja totuuden henki. Ja tähän yhteen pakettiin mahtuu itse asiassa kaikki. Mutta siltikin Jumala huomioi meidät kaikki yksilöinä, persoonallisina ihmisinä. Ja armolahjat ovat moninaiset, mutta henki on silti sama. Ja sitten kun toinen katsoo, että voiko pyhä henki tuossa olla, kun tuo ihminen toimii noin, tai onko tämä pyhästä hengestä? Mit, mitä se on kokouksessa, kun se sitten on se pyhä henki? Missä se on? Näiden vuosien aikana olen ymmärtänyt ja rauhoittunut käsittämään, että pyhä henki on minun kanssani ja sinun kanssasi joka päivä, alati. Silloin kun me olemme suruissamme, emme osaa edes rukoilla. Henki rukoilee sanomattomin rukouksin meidän puolestamme. Siis Jumalan henki rukoilee sinussa ja minussa, koska meidän sanamme ei tavoita aina taivasta. Ja sen tähden Isä on antanut meille pyhän hengen. Me saamme kiittää siitä, että pyhä henki tietää, mitä sinä tarvitset. Kristus tietää kaikki meidän asiamme. Ja se on tuskallista, varmasti mä ajattelen näin, herralle ja pyhälle, pyhälle hengellekin kuunnella ihmisten epäuskoa. Pitkät rotlat, Jumala, ethän sinä ole hyljännyt, kun mä oon tehnyt, mä oon nyt tässä tilanteessa, ootko sä minut hyljännyt ja missä on Jumala, kun ei minun kautta mitään tapahdu. Ja mä oon tämmöinen arkipäiväinen talliainen. Tämä on sellaista negatiivista puhetta, jota Jumala ei halua sinun puhuvan. Se vie sinua taaksepäin, se vie meitä pois siitä rakkauden lähteeltä. Me voimme puhua niin kuin Jumala puhuu meistä hyvää. Ei hän puhu meistä pahaa. Hän puhuu hyviä asioita. Ja näin me löydämme oman paikkamme Jumalan valtakunnassa ja seurakunnan keskellä. On monenlaisia kokemuksia varmasti teillä kaikilla vuosien varrella tullut Jumalan johdatuksesta ja kuinka pyhä henki valmistaa ja avaa monia asioita. Näin on ollut minun elämässäni ja varmasti teidänkin elämässä. Lähinnä mieheni kanssa, kun olemme kulkeneet tuolla Etelä-Amerikassa Mä olin 2017 Kolumbiassa, Ecuadorissa, Perussa ja Boliviassa. Ja siellä olemme aikaisemmin ja työskennelleet ja saimme nähdä, kuinka Jumala oli jo sen työn tehnyt. Ei tarvinnut tehdä mitään erikoisyrityksiä. Pyhähenki oli käynyt edeltä, lähettänyt enkelinsä. Oli helppo mennä. Ja sitten nähdä ihmisten Avun tarve. Kun he tulivat hakemaan apua, eivät he tulleet sillä mielellä, että katsotaanpa nyt tapahtuuko tai ei, vaan missä hengessä tämä puhuu. Kun heillä ei ollut mitään, he tulivat vastaanottamaan sitä sanaa, jota julistettiin. Ja monet saivat kohdata Jeesuksen ja parantuivat ja pelastuivat. Ja monet sanovat, että he ei lähde täältä pois, he jäävät tänne seurakuntaan. Täällä on niin ihana olla. Jumalan rakkaus ja läsnäolo tuli näin valtavan ihanalla tavalla siihen hetkeen. Meillä oli eräs pieni kokous koululla. Siellä oli pastori Samuel, joka on lääkäri ja samoin myös hänen vaimonsa. Olisiko meitä ollut noin 10-11 ihmistä siellä pienessä koulussa? Ja kun se kokous alkoi, mä olin siinä ja mietin, että herra, mitä täällä voi näille ihmisille yleensä puhua ja mitä, mitä he voivat, voivatko he vastaan ottaa sinun sanasi. Mutta Reijo Häninen toimi silloin tulkkina, kun en ketsua enkä aimaraa osaa, niin tuota, kesken puheen. Yhtäkkiä Jumalan pyhä henki sieppas minut sieltä puhuja paikalta alas ja menin yhden mummun tykö ja tökkäsin sitä vatsaan ja sanoin, että Jeesuksen nimessä nyt se kasvain on lähtenyt sinun vatsastasi, mikä siellä oli. Sitten mä huomasin, että kun ne ketsua hameet on semmoisia isoja ja se meni löysäksi se hame, mä että se tippuu sen päältä kohta. Ja sitten mä että voi mitä tuli tehtyä, varsinainen moka. Ja sitten vielä kun Reijo Hänenen kertoo perästä, että tämä oli lääkäri tämä Samuel, joka on äh, heilun tai kirkon presidentti. Ja nyt taitaa olla, äh, niin hän, hän oli si, silloin oli presidentti. Ja tuota, sitten kun siellä oli nämä tämmöiset päivät monista maista, Samuel oli tullut iloisesti Reijolle kertomaan, että se nainen kuule parantui. Hän tunsi, kun hän hoiti tätä naista, se parantui siinä kokouksessa. Ja mä en uskaltanut edes lähteä siihen kokoukseen, koska mä ajattelin, että, että tota, mä saan nuhteita. Ei vainkaan, se ei ollut syy, mulla oli monia muita tehtäviä. Mutta tämä nainen sai avun ja hänellä oli pienet lapset. Näin Jumala toimii. No en mä nyt kaikkia nyrkitä, älkää pelätkö, mä tulen tökkimään teitä. Se oli yksi kerta vaan näin. Ja sitten siellä eräässä sellaisessa viidakossa, missä julistimme, siellä oli, tuli semmoinen hamsi tuuli, hiekkaa tuli kovasti ja meillä meni nämä kaikki tämmöiset kovaäänislaitteet, mitä meillä oli, että ei ääni kunnolla kuulunut. Mutta kun siellä sanottiin, että kaikki tänne, jotka haluatte saada apua Herralta, Jeesukselta, Kristukselta, rammat, sokeat, huononäköiset, niin oli sitten nähneet, kun ihmisiä tuli, kun ne juoksi sieltä ja ja siellä halvatut kuule hyppivät ja tanssivat, kuule oikein piiri, piiri, piiri menivät. Ja mä ajattelin, että joo, että jos täällä olisi nyt oikein lakilakkisia, niin nehän tuomitsis nämä raukat ensimmäisenä. He olivat niin iloisia, kun Jumala kosketti heitä. Sitten perussa erällä kylällä mä sanonkin sitten Reijolle siinä ja sitten siinä meillä oli yksi toinenkin pastori, että tämä on niin raskaan tuntunut tämä paikka, että saa nähdä, miten me selvitään. Että siellä ei ollut minkäänlaista läpimurtoa evankelmin kohdalla mennyt. Ja siellä ei ringoja ollut käynyt julistamassa. Että me oltiin ensimmäisiä ringoja siellä. Ja tupa oli ihan täynnä se kokoushuone siellä ja Siinä sitten nämä ystävät muutamat lauloivat ja sitten mä sanon Reijolle siinä, että mitä täällä nyt tapahtuu, kun yhtäkkiä siellä rupeaa nämä mummut pyörimään ja puhumaan kielillä. Ja siellä rupeaa tapahtumaan ihmeellisiä asioita, toiset makas maassa ja vanhat veljet oikein semmoiset kuulee 90 meni käsi koukussa rupeaa pyörimään. Reijos, että ei meidän kannata edes puhua mitään, nämä täytyy kaikki pyhällä hengellä siellä. Valtava kokous. Ja me oltiin sitten siellä mukana, vaan pyörittiin heidän kanssaan. Ja sittenhän tietenkin heille järjestettiin opetusta, sananopetusta, ettei se siihen jäänyt, että siellä vaan pyöritään. Mutta he kaikki halus antaa elämänsä Jeesukselle. Se oli aika semmoinen uskomaton kokemus, että mennään ekaa kertaa tällaiseen kohteeseen ja siellä sitten nähdään, mitä Jumala tekee. Niin. Ei ihminen itsestään mitään voi tehdä. Me tiedetään se. Ja sen tähden meidän ei tarvitse katsoa alta kulmaan, että joo toisen nyt sitten, ton kautta sitten. Se on näin, että Jumala on se, joka tekee näitä hyviä asioita. Hän auttaa, hänen tahtonsa on auttaa meitä jokaista täällä, jotka kuljemme, tavalla taikka toisella. Ja me joudumme välillä ahtaalle ja syvinkin vesiin itse kukiin. Ja mä voin itse henkilökohtaisesti sanoa, että ehkä ne on minun ja meidän elämässämme suurimpia siunauksia, kun olemme kulkeneet niissä syvissä vesissä, kärsimyksissä. 2010 Markku sai sydänpysähdyksen. Ja se oli melkein kymmenen minuuttia sydänpysähdyksessä Turun yliopistollisessa sairaalassa. Entinen urheilija, ei edes väkijuomien käyttäjä eikä tupakoitsija, yhtäkkiä sydän pysähtyi. Ja mulle sitten soitettiin 20 vailla kymmenen illalla, että rouva teidän miehenne on kuollut. Mä kysyin, että, tuota, että jos mä tulen, että ei kannata tulee, tulette aamulla sitten. Mutta kuitenkin tuli sellainen valtava kirkkaus. Mä aloin väittelemään tämän professorin kanssa. Mä sanoin, että ei, ole, ei Markku ole kuollut. Markku nukkuu. Se luuli varmasti, että mä sain jonkun semmoisen tällin päähän, että mä en ole järjissä. Mä vaan sanoin, että ei se, ei se ole kuollut. Se nukkuu. Ja tota, no sitten päätimme sen puhelun ja mä koin valtavan kirkkauden kotona siinä, semmoisen valtavan rakkauden, Jumalan läheisyyden ja hyvän olon tunteen. Ihmeellisen olon. Sitä ei ihminen ota omalla tunteella, kun tuommoinen tieto tulee. Ja tuota, niin siinä kävi sitten, että joskus siinä puoli kahdentoista aikaa uudelleen sama lääkäri soitti ja sanoi, että niin, teidän miehenne sydän rupesi käymään. alkoi käymään. Mä rupesin nauramaan siellä puhelimessa. Mä kysyin, että ai niinkö? Joo, sydän rupesi käymään, mutta me laitoimme hänet kuitenkin hengityskoneeseen, mutta me ei tiedetä, onko se aamulla vihannes vielä. Mä sanoin, että ei ole vihannes. Jumala tekee suuria tekoja. Ja näin sieltä sitten Markku kotiutuja sai avun ja saimme vielä jatkaa, olemme saaneet näitä vuosia vielä pitää. Niin, Jumalan pyhä henki arkes, arjessa, arkipäivänä, miten sinä olet kokenut Jumalan hengen? Näimmekö me niissä pienissä asioissa, jopa niissä surun murusissa, voi olla valtavat siunaukset? Me ei vain ymmärretä. Me halutaan saada jotakin semmoista, näkyvää, kiiltävää, jotakin semmoista komeetta, semmoista, se jysähtää komeasti tuonne sydämeen. Ei se aina näin tule. Joskus niinkin voi tulla, mutta ei tule. Oli eräs jouluyö. Jumalan pyhä henki rupesi mulle puhumaan, että tänä yönä sitten sinä et nuku, sinä olet puhelinpäivystäjänä. Mä sitten sanoin, että no mitä minä päivystää, että kuka tänne nyt jouluyönä soittaa, että pidin kuitenkin puhelimen auki. Tulihan sieltä sitten joskus 12 aikaa, 12 maissa yöllä puhelu. Mieshenkilö soittaa tuolta pohjoisesta, sieltä ihan Kuusamon seutuvilta ja kertoo, että hänen vaimonsa on lähtenyt noin yhdeksän aikaa illalla kesävaatteessa tuonne pakkaseen ja hän ei löydä sitä mistään ja hän on poliisit ja kaikki on etsinyt häntä pitkin teitä. Hänen vaimoansa ei löydy mistään. En mä osannut muuta sanoa hänelle, että rukoillaan. Rukoillaan Jeesusta, että Herra auttaa. Ja sitä hän oli murheessa, että se oli kesätakki päällä vielä ja kesäkengät. Voitte kuvitella Kuusamossa, kun siellä on lunta ja pakkasta. Silloin oli varmasti yli 30, kun sitä oli Turussakin. Ja tämä, mies oli niin, niin, todella hermostunut ja itki siellä. Hän soitteli siinä useampaan kertaan ja rukoiltiin. Ja sitten tuli seuraava aamu. En ole nukkunut ollenkaan sinä yönä, mutta mulle tuli muitakin puheluja välissä. Niin tuota, mä näin semmoisen näyn siinä rukouksessa. Näin kuinka tämä nainen istui semmoisella kuusen juurella, lumisen kuusen juurella riisevänä, mutta siinä oli kaksi enkeliä hänen kummallakin puolella. Ja tuota, siinä minulle siinä näyssä annettiin ymmärtää, että ei ole enää pitkä matka, että tämä nainen pääsee kotia. No sitten tämä soitti tämä hänen miehensä. Mä sanoin, että odottele nyt 20 minuuttia, äläkä hermoile sun. Vaimo on nyt tulossa kotia, mä kerron sen näyn. Kaksi enkeliä Tuo sitä sieltä kotia, vaikka se on pikkukengissä sitä tuodaan. Ja kuvitelkaa, tämä nainen tuli kotia ja saman todistuksen hän antoi, ja sanoi, että enkeli toi minut. Ja hän kertoi, että siellä puun juurella hän istui ja paleli ja kaksi enkeliä ilmestyi minulle. Siis saman minkä minä näin siellä rukouksessa, hän oli kokenut siellä. Mutta ei tämä joulun ja tapani yönkään vielä tämä story loppunut. Herran pyhähenki sanoi, rukoile vielä. Sillä on asioita, joita sinä et ymmärrä, mutta sinun tulee vaan ruko olla niin kuin rukouksen hengessä. Ei mulla ollut mitään sanoja, erikoisihmisiä, kenet mä nyt otan. Ja tuota, sieltä tuli sitten soitto Keskipohjan maalta. Naishenkilö soittaa mulle ja sanoi, että minä tuota, minä olen menossa Ouluun minun mies ystäväni on juuri kuollut ja että, että rukoile hänen puolestaan. On, siitä on ehkä semmoinen neljä viiden tunnin ajo vielä ja kauhea keli. Ja tuota, no, mä sitten sanoin, että no okei, mä rukoilen. Mä olen tuntenut hänet neljä, vuotiaasta asti tämän henkilön ja aloin rukoilemaan tämän Ritvan kanssa siinä ja sanoin, että ajaa sitten varovasti. Ja tuota, sitten mä Ritvalle sanon kyllä siinä, että ei sinun miehesi ole vielä kuollut, että katso, Jumala tekee ihmeen. En mä osannut sanoa mitään muuta. Okei, sinne oli sitten tullut häne, he, tämän miehen lapset, että Vainaja puetaan ja sitten Ritva tulee siihen. Mutta kerrotapa nyt, mitä tälle Vainajalle tapahtui. Okei, sinne tulee siivoja sitten siihen huoneeseen ja siellä sitten kun painajan tekarit on otettu, on siinä pöydällä. Ja valkoinen lakana päällä, niin painaja heittää sen lakana päältä ja hyppää ja sanoo, mitä minulle on tehty. Ja lähtee juoksemaan sieltä, menee sinne osastolle ja ihmettelee, mikä, mikä ihme pakopaikka on takaa auki. Ja tota, nämä sairaanhoitajat, jotka olivat itse sen laittaneet ja olivat siinä yöpäivystyksen, nehän säikähti niin kauheasti, että meni kaikki sinne lasikoppiin ja panivat oven lukkoon. Tämä on tapahtunut Suomessa. No, mä näin on Markunkin kotona herävän kuolesta oli pitkään jo, että ei saatu edes apua sairaalasta. Mutta ajatelkaa, minkälaisia asioita Jumala tekee. Ja sitten hän ihmettelee vaan, että mitä hänelle on tehty, kun tämmöinen valkoinen kaapu pistetty päälle ja toiset juoksee piiloon. Hänet kirjattiin uudelleen elävien kirjoihin. Niin. kyllä Suomessa tapahtuu, mutta täällä ei uskalleta puhua näistä asioista. Koska me ajatellaan herkästi, että mitä se muuta ajattelee, että ollaanko me pikkusen niin kuin pimahdettu päästämme. Se sopii kyllä, jos jossain tuolla kauempana vähän joku, jotakin saa kertoa, mutta jos se tulee liian lähelle, se tuntuu, että se tulee iholle. Että ei se sovi meidän suomalaisten profiiliin. Tämmöisiä hyvin vahvoja tapahtumia olen saanut olla todistamassa ja kuulemassa ja näkemässäkin. Mutta se kaikkein ihanin asia, minkä minä koen omassa elämässäni, on se, että minä voin sanoa, niin kuin David täällä, että, että tuota, minä olen autias, koska mä saan turvata Herraan. Mä saan pistää luottamukseni häneen ja ymmärtää, että ei, ei parhainkaan ihminen voi minua auttaa. Ja jos olet haavoilla tai olet jollakin tavalla runneltu ja muserrettu jonkun uskonnon ja politiikan kanssa semmoinen sekasotku, niin kuin tuolla Pohjanmaalla on uskonto ja politiikka, ne on keskenään samassa padassa hämmenetty niin se on aika vaikea. Siellä on monenlaisia asioita ja traumoja ihmisillä. Mä kerron nyt teille yhden tapahtuman, kun puhutaan koulukiusaamisesta. Mä en ole koskaan kertonut koulukiusaamista itse, mutta olen muilta kuullut. Mä olin ensimmäisellä luokalla koulussa ja tuota, minulla oli opettajana, joka oli vähän niin kuin sukuakin, mutta jostain syystä se ei vaan pitänyt minusta. Jo. Mä olin pikkukasvonen ja menin liian aikaisten kouluunkin. Ja... Sitten mä menin kerran opettajalle valittamaan, kun pojat siellä hakkas pikkutyttöjä, että ne oli ihan veri nenästä, tuli ja repi niiden mekkoja, ne puusta tippu alas. Ja... Mä oon ollut aina, vaikka mä oon ollut pieni, niin kyllä mä olin heti katsomassa, että ketäs pitäisi puolustaa. Ja tuota, menin opettajalle kertomaan, että siellä tytöt itkee, että ne tarvitsee apua. Niin sitten uskontotunnilla tämä arvokas opettaja kutsuu minut, tulepas nyt Aili tänne. Minä annan teille kaikille hyvän opetuksen, mitä Raamattu opettaa. Raamattu opettaa, että jos joku lyö sinua toiselle poskelle, niin käännä silloin toinen poski. Minä vähän aikaa mietin ja ajattelin, että mitähän tässä nyt oikein on. Sitten mä sanoin sille opettajalle, että tulepas tänne näin. Opettajan pyysi siihen viereeni. Sitten pyysin itselleni tuolin ja menin seisomaan sen tuolin päälle ja pamautin poskeesta opettajan. Mä sanoin, että nyt, nyt, nyt katsotaan, miten se toteutuu tämä, hänen kohdallaan tämä opetus. Sehän suuttuu niin kauheasti, että tukasta kiinni mentiin ja lujaa vauhtia sinne kellariin. Sitten minä vaan sanoin, että minä kokeilin, miltä se nyt tuntuu, kun te opetitte itse, että kun täytyy kääntää se toinen poski. Mitä se... Eka nyt ymmärrä näin syvällisiä asioita, että käännät toinen poski. Mä ajattelin, että se toimii sitten, mutta oli hölmästynyt, kun opettaja vei minua tukasta, niin että varpaillaan saa kävellä sinne ja Silloin mä ajattelin, että eipä parane, eipä parane tuota, näiden kanssa ruveta millekään. Ja minulle oli kaikki uskonnollisuus sellainen punainen vaate, että mä en voinut sietää uskonnollisia ihmisiä. Ja sitten kun mä näin, miten, miten toimitaan ja millä tavoin sitten rikotaan toisten ihmisten elämä ja sieluja ja tehdään pahaa, ja silloin mä päätin, että minä en ikinä tule uskonnolliseksi ihmiseksi. Mä en koskaan halua tulla semmoiseksi ihmiseksi, joka kävelee vaan ja sanoo, että tämä on nyt oikein ja nyt teette näin ja tosta vaan parannusta parannusta ja sitten helvettiin loput. Se oli tämmöistä tuolla keski Kaikki tunnette köstikallion. Ja tuota, minun, minun, mummun, minun, Emma Mummin isä oli Pekko Ukko Pertil Pekola he pitivät paljon, Kyösti Kallion kanssa näitä maalaisliiton, perustivat maalaisliiton näitä osastoja siinä aikanaan. Se löytyy sieltä kirjastofirman, jos menee Googlen sivuille. Ja siellä Pekolassa, kun pidettiin sitten näitä seuroja ja sitten lähdettiin pitämään näitä toisia maalaisliiton juttuasioita, niin se oli vähän erilaista. Niin mulle tuli vähän semmoinen käsitys, että mitä tämä oikein on vaikka paljon on hyvää sanottavaa kyllä ja kaunista jäi, että Kyösti Kallio vieraili paljon minun mummini kodissa ja hän sai paljon sieltä apua ja siunausta. Se oli suur tila, yli 600 hehtaaria oli maata ja metsää ja hevosia oli miten, ja palvelijoita oli vaikka kuin paljon. Hän pystyi auttamaan taloudellisesti myös ja tekemään hyvää. Mutta nämä asiat, uskon, että Kyösti Kalliokin vasta viimeisinä hetkinä hän itse asiassa löysi Jeesuksen. Ei hän ollut alun perin sillä tavalla uskossa, vaan sanotaan, että vuosien varrella hän löysi ja hänen vaimonsa oli se, joka ohjasi hänet Kristuksen luokse. Sen ihanan rukouksen sitten piti siellä. Niin, Meitä on erilaisia ihmisiä, eri värisiä, eri äh, aikakausilta. Ja mitä hän Jumala näiltä uusilta aikakausilta nostaa? Miten hän tahtoo toimia? Olemmeko me rohkeita antautumaan Jumalalle niin, että me ei mietitä koko aika, että meniköhän toi maine? Se menee jo. Ei koskaan Jumala teitä mitään hölmöyksiä. Ei ainakaan minä, mä en ole nähnyt mun kohdalle koskaan Jumala teittänyt semmoista, että mä olisin joutunut häpeään. Päinvastoin mä olen nähnyt, kuinka Jumala on antanut aina suuren siunauksen. Tästä oli muutamia vuosia, kun olin lähdössä Harjavaltaan taas Jumalan asioille. Ja sitten mä mietin, että voi että kun on tuota Pensaa niin vähän tuolla tankissa, että pääsenköhän mä tuolla tankilla Harjavaltaan. Ja no ei mitään, mä sitten lähdin menemään vähän toista tietä sinne, mihin olisi pitänyt mennä. Lähdin sitä lännenpuoleista tietä ja kiertelin siellä. Ja siinä huoltoaseman kohdalla sitten tuli yksi vanhus minun kohdalle. Mä kysyn, että pääseekö tästä Harjavaltaan? Se että joo, että mene tästä vaan, ne käy aina vaan vasemmalle ja vasemmalle siellä ei ollut juurikaan tiekylttejä, vanha-aikainen tie. No minä menin ja kir... uskollisesti käännyin vasemmalle ja vasemmalle ja tulin samalle paikalle huoltoasemalle, mistä lähdin. Mutta nyt ei kyllä parane kaikkia kyllä usko. Sitten tuli nuoria poikia siihen moottoripyörien kanssa. Ne kaasutteli siinä. Mä sanoin, että nyt on kuule mulla jauhot vähissä ja mulla on auto tökkää tuohon moottoritielle. Ja No ei mitään. Mä menin sitten jätin auton siihen moottoritielle melko keskelle ja meni kädet levällään seisomaan. Pysäytti kaikki isot kaarat paineliin ohi, mutta yksi venäläinen rekka pysähtyi. Ja sitten kysyi multa, että mikä sinulla, on, mikä sinulla on hätänä? Osa Suomea kyllä. Mä sanoin, että kuule, pensa loppu, enkä pääse harjavaltaan. Sitten tällä on sulle antaa sen verran, että pääset tässä on semmoinen paikka, että siellä on kahvila ja että sä voit sieltä soittaa ystävälle sitten, että jos hän tulee sut hakemaan sieltä. Ja tota, hän antoi mulle sen verran siihen pensaan. Ja sitten kun mä tulen sinne huoltoasemalle, ja tota, mä sitten sanoin, että niin edellispäivänä multa oli varastettu ajokortti, rahapussi. Sen takia mä olin niin tiukassa tilanteessa, että ei ollut rahaa panna Ajokortti. Ei ollut mitään. Mulla mä saan poliisilaitokselta vaan sellaisen valkoisen lapun, että saan ajaa. Mä menin sitten siihen huoltarille, mä kuulin, mulla on tämmöinen valkoinen lappu, vaan poliisit ja mut on viety kaikki. Että voinko mä istua tässä, mä odotan, että mä tullaan tästä hakemaan. Ja tota, siinä mun oli pitkä jono ihmisiä, jotka otti kahveita ja muuta ja pullaa. Ja mäkin ajattelin, että kyllä mullekin maistus mutta on parasta, vaan mennä kiltisti tuonne istumaan. Sitten mä rupesin ihmettelemään, että mitä tuolla tapahtuu, kun mä rupesin katsoa sitä jonoa siellä. Yhtäkkiä ne heiluu siellä ja mukit kilisee ja koko rivi, jotka oli siellä takana, niin menivät kahvi mukinensa ja tota, nurin sinne kuule sinne. Mä ajattelin, että onko nämä humalassa keskellä päivää koko jengi. Ihan oikeasti mä ajattelin näin. Ja tota, mä että on tämä outo joukko. Että mä ajattelin, että tämmöisiä, kun ne täällä Harjavallassa on. Sitten he rupeavat kertomaan siinä kassalla. He ei tiedä, heille tuli niin valtava sellainen kirkkauden lemahdus siihen, että he meni kaikki sinne. Minä en nähnyt mitään kirkkauden lemahdusta, vaan nämä ihmiset, jotka sinne meni kuppeensa kanssa. Ja sitten ne tulivat siihen, kun mä menin siihen pöytään, että saako he jutella sun kanssa, kysellä, että kuka sä oot. Mä sitä tämmöinen tavallinen puljainen. Minut on ryössetty, ei ole muuta kuin valkoinen, <laughs> valkoinen paperilappu poliisilta. Mutta mä oon kyllä evankelista, mutta mä oon hirveän kärtyisellä päällä mä oon äkään että mitä te haluatte tietää. Sitten ne rupesivat kertomaan, että kun meille tapahtui tämmöinen tässä, että mitä se oli. Sittenhän mä rupesin ymmärtämään ja rauhoittumaan. Mä sanoin, että niin, että mä uskon sen, että se oli Kristuksen kirkkaus, kirkkauden ilmestyminen tässä tapahtuu teille. Ja Jumala varmaan haluaa teille nyt puhua jotain, että tehdään tähän piiriin ja meitä oli ainakin, me muista miten, voisiko sanoa, olisiko 35 oli siinä tehtiin pöytien ympärille, istuttiin siinä ja siinä sain kertoa pelastukseen tämmöiset A, B, C ja D askeleet. Ja kysyä, että saanko rukoilla teidän puolestanne. No siinä oli sitten yksi semmoinen veikeä kaveri, joka tota sanoi, että tota, sä saat rukoilla. Ja tota, mut monet antoivat ihan aivan aidosti, että halusivat antaa elämänsä Jeesukselle. Mutta tämä yksi oli velmu. Se sanoi, että tuota, hän nyt näyttää sinulle, miten hän, hänellä on niin paljon rahaa, että hän syö viisi, 50, oliko se markkaa, 50 euroa. Hän pisti sen suuhunsa ja se oli varmaan huumeessa ja syö sen. Mä sitten sanoin, että varmaan maistuu makealta sitten, että huomenna et tarvitse ruokaa. No sitten hän sanoi minulle näin, että, että tuota, ei hän olisi tätä halunnut tehdä, mutta hänelle tuli semmoinen kiusan henki. Hän halusi minua kiusata. Mä sanoin, että sinä minua kiusannut, no Jumalaahan sä kiusasit ja ittees ja omat varathan sä söit. Et nyt sitten oot huomenna syömättä. Se oli niin hauska. Siis meille tapahtui niin paljon ihania asioita. Et mä sanoin, että voi Jumala, voitko sä järjestää näin mahtavia kokouksia täällä Suomessa ihan normaali kulkiessaan. Ei ole missään lehtiilmoituksessa, että hei, se tulee sinne tai tämä menee tonne tai Jumala vaan näin toimii. Ja tämä on ollut mulle niin semmoinen suuri ilo ja reemu, että Jumala toimii niin kuin hän tahtoo. Ja ehkä hän on nähnyt sen, että tuota, näissä ja minun persoonallisuuteni. Personalis kuuluu varmaan se, että mä oon aika extempore, että mä aika nopeasti hyppään junaan ja hyppään kyllä junasta poiskin, jos näen, että menee väärään suuntaan. tämä sopii mulle, mutta ei, var, ei, varmaan kaikille. Ei tarvi pelätä, että sun tarvii ruveta tekemään tämmöisiä. Ei niitä voi tehdä. Jumala antaa ne taivaasta. Ja tuossa 2010, kun Markulla oli nämä vielä, 2011 tuli lisää näitä vaikeita elämäntilanteita. Markula todettiin sitten tuo urologinen niin syöpäkasvain. Ja tuota, siinä otettiin monenlaisia semmoisia kokeita ja niitä, mitä tehtiin sitten. Ja sitten niitä tyksissä oltiin jo monen otteeseen sisällä ja virstan tihoismittauksia ja muutakin. Ja sitten eräänä aamuna pyyhki rupesi hiljaa mulle puhumaan. Tätä et nyt saa sanoa Markulle, mutta soita Hannu Virralle, joka pastori, ja kerro, mitä minä sinulle puhun. Ja Herra puhuu mulle näin, että minä paranan Markut tästä vaivasta. Ja tulet näkemään, että virtsa on puhdasta ja kirkasta ja kaunista. Mä sen Hanulle soitin, ennen kuin mä olin mennyt edes Markun huoneeseen herättämään, ennen kuin lähdetään laboratorioon ja tyksiin. Siinä kun menen huoneeseen, niin yhtäkkiä Jeesus seisoo siinä minun takana, valkeissa vaatteessa. Ja me en osaa sanoa sitä, enkä kuvata verbaalisesti, miten se tapahtui, mutta minunkin päälle pantiin niin kuin se valkoinen puku siinä. Sitten Jeesus sanoi mulle näin, että katso, minä opetan sinua. Ole hiljaa siinä ja kuuntele, minä opetan sinua. Kun Markku tulee näistä testeistä, Tyksistä. Virsä on puhdasta ja kirkasta ja kaunista. Ja mitään siellä ei enää ole. Ja sitten sinä aamuna sitten lähdettiinkin, ja enkä kertonut sitä Markulle. Sitten oltiin siellä tyksissä sisällä. Ja sitten mä kysyn urologilta, että voinko minä tulla sisälle kuulemaan, sitten kun tehtiin Markulle myös nämä muut tähystykset tuonne. Niin tuota, että ilman muuta, tule vaan kauan tämä urologi, haki ja sanoi, että kyllä on ihmeellistä. Sitten mä kysyin vielä sen virsan sitä, niitä mittaustuloksia. Sano, että aivan samoilla sanoilla, kuin Jeesus sanoi mulle, että virsa on puhdasta, kirkosta ja kaunista. Me saatiin tämmöinen apu, vaikka meillä on muita kärsimyksiä ollut ja Markulla näitä kärsimyksiä. Herra armahti meitä tässä asiassa. Ja siinä vielä mulla ei niin Riemu revenny. Mä olin vaan ihan niinku homoilainen, katso sinä. Mutta sitten kun me tultiin kotia, niin sittenhän mulla vasta rupesi pörräämään päässä. Mä soitin Hannulle, että se sanoi just niillä samoilla sanoilla, jotka mä soitin sulle. Ja tuota, siitä lähti valtava ilo ja riemu, että Jumala auttoi meitä näissä tilanteissa. Ja tästä sitten meni muutamia vuosia, 2014-2015. Mä näin vahvan uninäyn. Mä olen kertonut ehkä tätä jossakin täällä, koska Suomessa mä en ole nyt juuri kulkenut missään julistamassa. Mä näin vahvan uninäyn. Mä olin olevinaan taivaan salissa. Se oli semmoinen, että pysty kertomaan edes sitä mittasuhteita. Mutta mä pystyn myös katsomaan sieltä maan päälle. Siellä oli erilaisia ihmisiä, mutta mä ymmärsin, että ne olivat maailman taloushallinnon johtajia. Ne olivat jakautuneet kaikki niin eri ryhmiin ja eri pöytiin. Niitä oli paljon, ne oli mustissa asuissa. Ne oli äärimmäisen edustivat maailman talouden rikkauksia, jotka tekevät päätöksiä. Ja mä olin sen enkelin sylissä. Sitten se enkeli otti mut syliin ja sanoi, että mä näytän sulle. Me lähdettiin menemään huut, vauhdilla siellä salissa. Mä, sanoin, ui, mä ajattelin, että me mennään niin lasiikkunoiden läpi, niin enkeli vei mua ja näytti asioita, joita kaikkia mä en teille nyt puhu vielä, ehkä joskus. Sitten minulle näytettiin se maailman talouskassa. Mä näin, kuinka saatana oli sen kassan takana. Ja Jeesus tuli sen maailman talouskassan ja löi kiinni ja ajoi pirun pois siitä. Jeesus Pisti kiinni sen talouskassa. Tätä tapahtui kolme kertaa se maailman talouskassa suljettiin. Ja kun olen miettinyt tätä ja näitä asioita, mitä se nyt liittyy tähän ja mihin liittyy, me tullaan näkemään monenlaisia asioita vielä, tämä kaikki vasta on alussa. Älkää luulkokaa, että Mä sanon suoraan, että meidän kannattaa ihan valmistautua uskovaisina siihen, että Jumalan sanan profetiat täyttyvät. Ennustukset toteutuvat. Ja se on ihan varma, että meidän tulee olla hereillä ja valvoa itse kukin omaa tilamme. Eikä meidän ei tarvitse elää pelossa. Me, meissä ei ole pelkuruuden henkeä, vaan voiman, rohkeuden ja raittiuden henki. Ei se ole mikään semmoinen, että se menee pullistelemaan tuonne, vaan se on semmoinen, se Jumalan henki, joka meissä asuu, että me voidaan tukea toisia me kanssa Kun me näemme tuolla kauppamatkoilla ihmisiä, jotka itkevät ja ovat suruissaan, uskallammeko me mennä juttelemaan, puhumaan? Vai menemmekö me kiireesti kipitelemme pois, että ei korona vaan tartuttaa jotakin muuta vastaavaa? No, sekä Sekin on vakava asia tämä koronajuttu. Mutta näin ollen, kun on ajatellut, että me on saatu monenlaista kuritusta, niin tuntuu, että ihmiset vaan entisestään menevät kauemmaksi, jopa uskovaiset. Että miksi meille tämmöistä tapahtuu? Mä sanon teillä, meillä on täällä niin paljon hyvää vielä täällä Euroopassa ja Suomessa. No niin kun lintukolossa on saatu asua, Mä en ollut monissa maissa, joissa on saanut nähdä kärsimystä, on monenlaista tuskaa ja aseiden kalinaa ja on henkenikin ollut menettää moneen otteeseen. Mutta Jumala on aina auttanut. Meidän tulisi nyt seurakuntana ryhdistäytyä ja ottaa oikein se asenne, että me olemme voittajan puolella. Koska puhehenki henki on se, joka antaa sen liikkeelle, sen käskyn lähteä liikkeelle. Ja me menemme yhdessä. Ei niin, että me koteloidumme johonkin eri nurkkiin, vaan me lähdemme yhdessä. Ja kaikki sellaiset, niin kuin sanoisin, eri seurat ja sellaiset, kaikki raja-aidat kaadetaan. Että me käsi kädessä menemme ja tuemme ja teemme tämän työn loppuun asti. Ja näemme, mitä Jumala on valmistanut. Kuolema on voitto. Tietenkin se tuntuu pahalta, kun se koskettaa läheltä. Se kirpaisee, se tuo surua ja ikävää. Sairaus, kaikki nämä asiat, ne painaa meitä, köyhyys. On monenlaisia ongelmia meillä elämässä. Me ei päästä niistä pakoon. Mutta ihana asia, että me voimme kertoa asiamme Herralle. Jeesus kuuntelee meitä. Hän seurustelee meidän kanssamme. Hän kysyy, mitä sinä tahdot, lapseni, että minä sinulle tekisin? Mitkä ovat sinulle tärkeitä asioita? Löytää rauha tässä ajassa, kun maailma melskaa. Sanoja tulee joka puolelta, mediasta tuolta, monenlaista uutista. Se osoittaa vihaan ja jopa uskovissa, että ruvetaan ampumaan toisiamme mielessämme. Maailman ruhtina se siellä rähjää ja käyttää ihmisiä, että ne alkavat vihaamaan toisiaan ja tekemään ikäviä asioita. Mutta me tiedämme, että Herra on meidän rauhan ruhtinaamme. Ja hänen valtakuntansa on kirkkauden valtakunta, jonne me olemme matkalla kaikki. Toivon, että sinäkin. Ja minäkin. Ei tähän maailmaan tule koskaan rauhaa. Maailman ruhtinas ei ole tullut antamaan rauhaa. Jeesus Kristus on rauhan ruhtinas. Ja nyt kun me rukoilemme, rukoillaan sillä tavoin, että ei. Se on ihan, mä on kuunnellut, mä joskus sanon suoraan, älkää loukkaantuko. Näitä rukouksia, että kun Suomi on luopunut uskossa, ei Suomi koskaan missään uskossa ollutkaan eikä askossakaan. Yksityisiä kristittyjä varmasti Suomessa on. Se on totta. Eli tämmöistä puolipyöreitä hämmenetään. Jeesus haluaa puhua yksilöihmisille. ihmisille. Meillä on erilaisia uskontokuntia, mutta kuitenkin niitäkin tarvitaan. Mä en halua halveksia ketään, eikä mulla ole siihen oikeuskaan. Mutta ei Suomi ole koskaan ollut mikään uskovainen kansa. Täällä on joitakin ryhmittymiä uskovaisia ihmisiä. Rukoillaan, että nämä ihmiset, jotka asuvat tässä maassa, löytisivät pelastuksen ja uudesti syntyisivät Jumalan lapseksi. Ja silloin me näkisimme Jumalan asioita. Mutta kun me otetaan aina niitä niin puolipyöreitä, menee sinne Afrikkaan, tee siellä vähän pyörätä, Herra. Afrikkalaiset pelasta. No niin, rukoillaan niin. Nepalilaiset pelasta. Se on liian helppoa rukoustyötä. Heitellä vaan paikkoja. Vaan että pyhä henki saa rukoilla sinussa niitä rukouksia, jotka tuovat tulosta. Siihen Jumala mielistyy. Kyllähän Jumala siunaa. Eihän hän koskaan sanonut, etteikö hän siunaisi. Kuka hän sanoo meillekin, että siunatkaa, älkääkä kirotko. Mutta me ei ole ymmärretty sitä, että Jumala kyllä siunaa. Mutta me emme tahdo itse osata siunata. Ja se ongelma on itse asiassa minussa ja meissä. Ja kun me tajuamme tämän, se laajentaa meidän sydämemme taivasta kohden. Se antaa sellaisen rakkauden, ensi rakkauden meille ja luottamuksen Kristukseen. Hän on sittenkin meidän Jumalamme. Eikä hän meitä saata häpeää. Eikä hän meitä tuomitse. Ei jos sinä avuksesi huudat Herran nimeä, sinä pelastut ja sinun perhekuntasi. Nämä ovat niin yksinkertaisia asioita. Jumala ei halua rautalangasta vääntää, nämä pitäisi vain mennä. Mutta kun me itse ollaan niin mutkikkaita, niin me ei ymmärrä, että Jumala voi olla näin valtavan suora ja ihana ja rehellinen. Täynnä hyvyyttä, totuutta, laupeutta, iloa. Ja iloahan Herrassa kyllä riittää. Meillä on luonnollista iloa, mutta se Jumalan antama oikea ilo, se kantaa kuulkaa. Se kantaa. Mä sanon teille, että sitä on, sitä on niin kuin olisi ikuisissa pidoissa, kun saa Herran kanssa seurustella ja Hänen kanssaan aterioida. Ja mä uskon, että Davidkin, kun näitä psalmeja kirjoitti, hän löysi sen ilon ja rauhan kaikista näistä koettelemuksista huolimatta. Sen kärjen keihän kärjen, millä on jotakin merkitystä tässä ajassa. Ajatelkaa, me lähdemme kaikki täältä. Joskus me lähdemme kaikki täältä. Kuolema, missä on sinun otasi? Missä on sinun voittosi? Sillä Herra on riisunut aseet hallituksilta ja valloilta ja tehnyt ne julkisen häpeän alaiseksi. Hän antaa riemun sinun sydämeesi. Ja hän ottaa pois sieltä sen raskaan taakan, jota olet kantanut vuosia. Ne ikävät sanat ovat jauhaneet siellä sinun päässä ja ne nousevat ajoittain. Mutta nyt Jeesuksen nimessä ja veressä Herra oikein puhdistaa sinun mielesi niin, että ettei tämä sama asia sido sinua vuos, vuosikymmeniä. Vuosi vaan voisit antaa anteeksi ja nauraa iloisesti ja siunata niitäkin, jotka sinua kiro kiroavat. Minä tiedän, ei ole helppo siunata, jos oikein käydään kiroamaan. Kyllä siinä tarvitaan sitä Kristuksen eteen menemistä ja kasvua. Ja sitten täytyy myös löytää itsensä siinä syyllisen paikalta. Että mulle kelpaa armoa koska minäkin olen syntinen ihminen. Me kaikki tarvitsemme Jeesuksen Kristuksen veren puhdistavaa voimaa. Kun mä lähdin tänne, mä en, en pätkääkään jäsentänyt näitä puheita niin millään tavalla. Mä ajattelin, että mä en tule yhtään viisastelemaan teille tänne. Teitä on opetettu, teillä on monenlaisia hyviä opettajia, mutta Jumalan henki sanoo, että puhun näistä asioista, joista on hyötyä arkielämässä. Mitäpä sitä kreikan kielen tekstistä tai jostakin käännöksestä, se ei hyödytä sinua yhtään mitään, jos sulla sattuu olemaan hirveän huono päivä. Se ei edes pätkääkään, vaikka mietit kaikki käännökset. Mulla on eletty mieheni kanssa ja kun me on Jumalan valtakunnan tehty köyhyydessä ja on eletty runsaudessa. Oli eräs kokousmatka, jonka me teimme. Ja varat oli menneet ja olimme kotona. Ja mä muistan sen vielä, sen kokousmatkaan, kun mä olin viikko tolkulla syömättä. Mulla oli niin nälkä, että mä olisin varmaan syönyt omat kenkänäkin. <laughs> Mutta tota, kun siellä ei ollut mitään. Köyhillä ihmisillä tarjottavana. Mä näin kuulkaa ihanan uneen. Mä näin valtavan isoan semmoisen hopea tarjottimen, semmoisen soikean mallisen. Enkelit toivat, neljä enkeliä toi taivaasta. Siinä oli erilaisia taivaallisia hedelmiä. Ja minulle sanottiin siinä unessa, että syö ja ravitse itseäsi näillä hedelmillä. Ne ei ollut tämmöisiä, en voi sanoa, että ne olisi tämmöisiä maallisiakaan, mutta minä söin siinä ja ravitsin itseäni. Mä olin kukaan viikko tolkulla semmoisessa virrassa ja ilossa ja ravittu, että ette voi uskoa sitä todeksi. Ihan tämän uninäön kautta. Se antoi mulle niin paljon voimaa. Mutta sitten oli erään kerran, taas oli matkalle lähtö. Jumala kutsu tekemään ja menemään. Mä sanoin herralle, että nyt on kyllä sillä tavalla, että nyt on kuule. Ei ole mitään mahiksia, jos et he meinaa heittää mua tästä jonnekin tuonne sitten viskata. No ei mitään, mä otin sen sarpa tämän lesken. Minähän mikään leski on, mutta mä hain kaikki kattilat, mitä meillä kotona on. Ja mä levitin ne lattialle. Saattaa nauraa niin paljon kuin haluatte. Kaikki kattilat levitin, mitä meidän huusolissa on. Ja sitten sitä auringon koko öljyä laski joka kattila pikkusen. Sitten mulla on se yksi 20 euroa, mä liotin sitä joka kattilassa. No herra, sinä näet nyt, minä en ole leski, mutta sinä tiedät tilanteen. Että nyt auta, jos sinä, tämä on sinusta ja minun täytyy näille sinun matkoillisi lähteä. Sitä leottelin ja surkeana sitten paperilla kuivattelin sitä märkää, märkää öljystä 20 eurosta. Eipä siitä ihmeitä syntynyt, ei tullut kattilat täyteen 20 eurosia. Sitten kaadoin ne öljyt vaan alas ja ajattelin, että temppu toi oli, että taisi järki. Seuraavana aamuna postiluukusta tuli paksu kirje. Siellä oli juuri sen, semmoinen summa, mitä minä tarvitsin varoja sille matkalle, mihin Herra halusi minut lähettää. Ajattelin, se ei ollut. Amen mihin Herra halusi lähettää. Ei sillä, että mä olisin mennyt sokokseen ostaa uuden takin itselleni, vaan minun piti mä päästä Jumalan valtakunnan työn asioille. Enkä mä voinut mennä seurakuntaan puhumaan, että kuule Herra puhuu mulle, että nyt minun pitäisi lähteä Kongoon. No sitten ei me mihinkään Kongo sua lähetä, että meillä on lähetyskassa tyhjä. Jumalalla on varoja. Mä sain todistuksen siitä, tämmöisiä todistuksia. Ja vielä kerron yhden vielä. Tyttäreni Nora, hän on aikuinen nyt ja arkeologi on ja tota, hän oli minun kanssa, hän täyttyi 12 Israelissa, mä vein häntä aina Israeliin. Me istumme siellä ruusutarhassa, siellä olisi ihana puisto. No mehän oli sitten, meillä oli illalla niin kuin lähtö sitten Suomeen. Sitten Noora sanoi vielä, että voi äiti kuule, kun olisi ollut niin vielä mukava käydä pikkasen ostoksilla, mä sanoin, että nyt on kaikki sekelit syöty ja lentokentälle vaan nyt mennään, ei ole mitään, mitään tuota mahdollisuutta lähteä enää mitään touhuilemaan. Jumala antoi meille yllätyksen. Noora avasi kassi, äiti katottaa, kassi oli täynnä sekeleitä, isoja, isoja tota, seteleitä. Ja meidän kukaan ei voinut, jos oli meidän kassi, ja siinä ei ollut ketään meidän ympärille, että olisi voinut edes laittaa sinne. Naura nauraa vaan kippurassa, se heitti ilman. Kato äiti, herra auttoi meitä, mä sitä missä auttoi. Tämmöisiä asioita me ollaan saatu nähdä Jumalan kanssa. On ollut kylmää. On ollut vilu. Ei ole ollut lohduttajaa. Yksin on pitänyt joskus itkeä Jumalan kasvojen edessä ja sanoa, että mihin sinä oikein Herra kutsuit? mitä sä nyt tällä oikein tarkoitat? Mutta kuitenkin tämän jälkeen, näiden vuosien jälkeen sano, Jumala on meitä ihmeellisesti auttanut. Minulle ja miehelläni tuli nyt 27. päivä tätä kuuta. 47 aviovuotta. Olet yhdessä ja oikeastaan niin. 53 vuotta me asuttiin niin vanha-aikaisesti, sanottiin susiporina, mutta me emme, emme enää susiporina ole. Että 50 vuotta ollaan kuljettu tätä matkaa. Ja kyllä tässä matkassa jo vähän jotakin oppii. Ja oppii ainakin sen, että kuinka ihana on, kun saa vielä. Ja mä oon onnellinen, että mä saan nyt olla vielä Markun omaishoitaja tässä rinnalla. Ja saadaan kulkea. Jos ei muuta, niin kontataan ja mennään hiljaa. Ei, ei meillä ole mihinkään kiirettä. Jeesus Kristus tulee pian. Nyt mä pyydän ylös, rukoillaanko hetki. Kai huomenna kello 11, katsotaan sitten mitä Jumalalla on, mitä hän haluaa puhua, mutta... Oudepala, simbala, Markku, voit sä istua, jos haluat, mutta saat seistäkin. Olkaa vapaita. Isä Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä me iloitsemme siitä, että sinä olet meidän kanssamme täällä pyhässä hengessä. Kiitos siitä, että sinä olet lohdutuksen, rauhan ja rakkauden henki. Puhalla pyhä henki. Puhalla lohdutusta sydämiin. Herra, hoida kaikki haavat niin, että ne parantuvat. Päästä kaikki vangitut vapauteen mielen alueelta, vihollisen siteistä, erilaisista peloista. Halleluja. Ja katsokaa, te ette tiedä, mitä minä olen teille valmistanut tässä maassa. Maapiiri vapisee ja pelkää. Tulette näkemään vielä monenlaisia kärsimyksiä ja taisteluja. Tulette kuulemaan, tulette näkemään. Mutta minä sanon teille, älkää peljätkö. Minä olen kutsunut teidät lopun ajan työhön. Minä varustan teidät. Minä annan teille työvälineitä. Te voitte auttaa niitä, jotka apua tarvitsevat. Älä pelkää sinä piskuinen lauma. Katso sinun herrasit tulemus on lähellä. Kuule. Kohta kuuluu. Ylkä tulee. Oletko valmis? Valmistaudu vastaan ottamaan. Sillä Herra tulee hakemaan oman seurakuntansa kotiin. Ei tule lännestä apu. Ei tule idästä apu. Ei tule Euroopasta apu. Se sarvi vaan kohoaa ja se kohoaa. Peron sarvi kohoaa, että tiedätte sen. Tulee aika, että sanomme rauha, rauha. Nyt on rauha. Mutta me tiedämme, että se rauha ei ole Jumalan rauha. Kun maailma yhdessä tekee sopimuksia. Teidän tulee eroittaa aikajaksoja. Teidän tulee eroittaa, mitä minä teille puhun. Jotta kätkette nämä sydämiinne, että muistatte, kun se aika tulee. Ei pelosta, ei vavisten, vaan riemuiten nostatte pääne, kun näette tämän tapahtuvan. Riemuiten nostatte päänne ja iloitsette, että pelastuksen päivä on lähellä. Halleluja. Ora oh, bala simbala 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 simbala. Lamara simbala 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 simbala. O oh, Herra, kiitos mitä sinä teet täällä tänä iltana. Kiitos, että kosketat henkilöä, jolla on vaikea niskaranka reumaa. Se on todella vaikea. Mä en tiedä kuka vaan olet. Voit nostaa kätesi ja merkiksi, jos haluat tai ei. Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä. Ora oh, bala Oi Herra, sinä näet monenlaiset fyysiset vaivat, johon tarvitsemme apua. Kosketa monuaisia, maksaa, haimaa koko fysiikkaa ja kemiaa. Kiitos, mitä sinä teet. Herra, kiitos, mitä sinä teet. Ja kaikki kunnia sinulle. Kiitos, että kosketat sydän lihaksistoa. Herra, aivoja. Herra, lisäät meille myös ymmärrystä niillä alueilla, missä me tarvitsemme sitä. Halleluja. Kiitos Jeesus. Halleluja. Oje samhleja. Oma laham. Piksi olet peljästynyt ja arkana pälyilet. Katso se tie, mitä olet valitsemassa. Se ei ole minun tieni. Se tie vie tuhoon. Vaikka se näyttää tällä hetkellä hyvältä ja kaunilta. Herra sanoo sinulle pysähdy, pysähdy tutki. Ei kaikki, mikä näyttää hyvältä, ole siunausten tie. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Herra, että sinä kudot uuden asun kaikille niille, jotka sitä tarvitsivat. Juhlapuvut ovat ryvettyneet, mutta Herra jakaa puhtaita asuja teille tänä iltana. Hän antaa altiuden kengät teidän jalkoihinne. Ja hän nuhtelee myös. Hän nuhtelee myös siitä, että olette vetäytyneet pois. Minun yhteydestäni. Olette riisuneet alttiuden kengät ja heittäneet ne nurkkaan. Pyhä henki haluaa antaa sinun jalkoihisi alttiuden kengät, että sinä rohkeasti, ripeästi menet tekemään sen työn, mitä varten Herra sinut on lähettänyt. Älä sano, menköön tuo toinen. Ei se mene, ne on sinun kenkäsi. Ahkeroikaa, Ahkeroikaa ja tehkää parannusta. Rakastakaa toisianne, niin te tulette näkemään siunauksia. Muuten te tulette jäämään köyhäksi ja kuivaksi. Ja se vesi, jota te juotte, se on vaan samaltunutta. Se ei kumpua iankaikkisesta elämästä. Herra haluaa oikein nostaa kansansa riemujuhlaan sellaiseen asemiin, että nyt me lähdetään. Nyt me tehdään yhdessä tämä työ. Nyt me kannustetaan toisiamme. Ja haetaan niitä, jotka eivät pääse seurakunnan kokouksiin. Älkää jättäkö seurakunnan kokoustanne. Jeuala hamha siellä si. Sillä katsokaa, tässä on suuri vaara, että seurakunnat jäävät tyhjiksi, ovet sulkeutuvat, jos te vetäydytte. Tämä on teistä kaikista kiinni. Kätkekää tämä nyt sydämeen, että sen muistatte. Älkää sanoko, että ne ihmiset ei tule, miksi ne ei tule. Sen tähden, koska minä kuulen, kuinka sieltä monet huutavat. Auttakaa meitä. Missä te olette? Auttakaa meitä. Me emme näe, me emme osaa tulla. Me emme tiedä, mitä meidän tulisi tehdä. Jumala näyttää hengessä minulle oikein, kuinka mä katselen, kun te menette näiden ihmisten tykö. Teillä on valoa. Teillä on öljyä lampussa. voitte kutsua heitä lähelle valoon ja lämpimään. Näin te tulette näkemään vielä ihania asioita lopun aikana ja viimeisinä päivinä. Amen.